Moi vaan kaikille ja tervetuloa Teresa testaa uuden sarjan pariin. Tänään meillä on testissä erilaiset aasialaiset tuotteet. Tämä video on tehty yhteistyössä Viet Aasian Market Kouvolan kanssa. Tähän videoon mulle tulee myös mukaan yllärivieras, joka on itse asiassa just tuolla alhaalla minua hakemassa. Niin mennään katsomaan, kuka siellä on. Kukas meillä täällä tänään on? Pinja! Nyt on aika lähteä Kouvolan ainoaan Aasian Markettiin hakemaan päivän eväät. Naps! Nyt on löydetty lähin Aasian Marketti. Mennään kattoo, miten tuot lähtee mukaan. Let's go! Sä et, hei, eikö nuudeleita? Pinja on nyt ulkona ja mun pitäisi valita sille täältä joku tuote, mitä se testaa silmät kiinni. Mä kävin tuolla herkkuosastolla ja mä ajattelin, että noi on vähän liian helppoja sille. Mut sit mulla pisti silmään, kuinka paha juttu on, jos mä valitsen tän. Mut kun mä tunnen Pinjan ja mä tiedän, että se valitsee mulle kanssa jonkun ihan hirveän jutun, niin mä väittäisin, että ei ole liian julmaa ottaa wasabi sille. Voi Nyt olen astunut sisälle tänne Aasian Markettiin ja mä haluaisin löytää jotain siis tosi ehkä limasta ja ällöttävää, niin lähdetään etsimään. Voi olla, että kysäisen tuosta hieman apuja, jos löytyisi joku mielenkiintoinen tuote. Ei löytynyt limaista, mutta mä löysin ehkä jotain parempaa. Tää on siis fermentoitua jotain siis katkaraputahnaa, joka on kuulemma tosi voimakkaan tuoksuista, niin tämä lähtee nyt mukaan. Nyt on käyty ostoksilla. Saa nähdä, että ollaanko tämän päivän jälkeen enää kavereita, Pinja. Nyt ollaan saavuttu takaisin kuvauspaikalle. Aloitetaan alkupaloista. Meillä löytyy täältä tämmöinen siis korealainen välipalasnäkki nimeltä tteokbokki. Ja sitten Nää oli jotain siis gluteenilastuja. ja sitten meiltä löytyy täältä tänään ämpäri, koska minä olen erittäin herkkä. Minä syön mitä vain. Joo. Siis haisee ihan joltain sipseiltä. Näistä tulee vähän mieleen mikä takis. Takis. Okei. Chin chin. Chin chin. Tää on siis makea. Mä oletin, että tää olisi ollut niinku sipsi. Nää on niinku makeita tai niinku, tässä on niinku, vähän niinku sokerikuorrute päällä. Ja sit nää on niinku tulisia sipsejä. Tai enää hirveän tulisia joo. Hei, aika hyvä. Otetaan kouluarvosanoilla. Kyllä tää aika niinku solid 8 on. On hyvä. Okei, On. tää menee jatkoon. Sitten siirrytään näihin gluteenilevyihin. Me tarvitsemme sakset tähän. Toivottavasti ei haise tosi pahalta. Mä sitten sen pohjan. Siellä oli leikkaa tästä. Okei, on sitkeää. Mä otin ihan kunnon haukun. Minä kyllä. Mutta tää on hyvää. Ja tulista. Aika lihaisa. Niin on tulista, joo. Jos tää ei olisi näin tulista, mä voisin ostaa uudestaan. Ihan vaan sen takia, että mä en syö punaista lihaa, ainakaan kovin useasti. Niin tää on vähän niinku kuivaliha. Voisin korvata kuivalihan tällä kyllä. 8,5. Mä annan taas 8,5. Toi menee jatkoon. Päästään pääruuan pariin. Kyllä. Eli tässä on nyt nämä etananuudelit, missä ei ole etanaa. Hyvin eksoottinen. Katsotaan. Mä otan tällaisen löllön Mä täällä. en ota. Ei kun on... Miten mä pääsen täältä? Miksi ne on näin limasia? Ne on tosi limaisia. On tulista, mutta ei liian tulista. Mutta tämä maku on yllättävän ok. Joo, ei paha. Siis tosi tollain makee jopa. Huhhuh, On. nyt polttaa. Mihin mä laitoin sen veden? Tosi mustekalamainen koostumus noissa nuudeleissa. Niin on. Mä voisin ostaa uudestaan, jos mä laittaisin tohon chili-kastiketta erikseen. Koska tämähän siis valmistuu vaan niin...
Jos ei olisi näin tulinen, niin antaisin varmaan tällekin 8, koska mä tykkään tosta jännästä koostumuksesta. Tuollainen ei ole missään muissa nuudeleissa, mitä mä oon syönyt. Mutta koska tää on mun asteikolla ihan liian tulista, niin mä joudun antaa tälle kyllä 6. Mä antaisin tälle ehkä 8,5. Jos mä jättäisin tosta se chili melkein kokonaan pois tai laittaisin tosi paljon vähemmän, 7,5. Koska tulinen. Ja nyt kun pääruoka on syöty, niin voidaan siirtyä jälkiruuan pariin. Ja tänään meillä on täällä tämmösiä jellyjä ja durian hedelmäkarkit. Ja sit meillä on täällä myös tämmönen mango-drinkki. Mango-drinkki! On hyvä. On hyvä. Siis mangopiltti. Mangopiltti, mikä on niinku siis nestemäistä. Tai nestemäisempää. Nestemäinen mangopiltti. Ainoa mitä me tehtiin väärin, niin me ei olla kylmetetty tätä ollenkaan, vaan tää on vedetty suoraan tuolta lämmöstä. Niin on muuten... Ois varmaan kylmänä vielä parempaa. Ois kylmänä ihan sikafresh. Mutta on tälleenkin kyllä ihan saakelin hyvä. Sitten me lähdetään testaamaan näitä jellyjä. Tää on maku mansikka. Chin chin. Noniin, mango. Mä sanoisin, että 5. On tää aika hauska juttu, Niin. mutta ei tää oo silleen, että lähdetään piknikille, mä otan vähän evästä ja sit sä tuot noin Niin, tai karkkipäivänä, että tästä. Ehkä jotkut siis tosi lapset. Tää on lapsille hyvä tuote. Joo. Seuraavaksi vuorossa nämä duriankarkit. Pajutesti on kaiken ajan oo. Sit sellainen... Ei haise tässä niin pahalta. Okei, 3, 2, 1. Tulee toi durian. Pois vaan. Vetää sanattomaksi. Okei, siinä oli meidän jälkiruuat ja voin sanoa, että ymmärrän ihan täysin sen, miksi toi durian hedelmä on joissain maissa laiton. Kyllä, se voisi ehkä olla Suomessakin laiton. Vois munkin mielestä olla Suomessakin laiton. No niin, minun salainen tuote. Tämmöinen kasvovoiteen näköinen purkki. Okei, mä en tiennyt, että tää koostumus on ihan tällaista. Kuinka kauan pitää pitää suussa? No kyllä sun pitää aina Silleen maistella, joo. Joo, okei, suu auki. Tää ei oo ihmisen ruokaa! Tää ei oo ihmisen ruokaa! Hyi helvetti! Tämä oli siis fermentoitua katkaraputahnaa. Miksi oli noin pahaa? Otappa itekin. My turn. Nyt saa Pinja maistaa vähän omaa lääkettään. Oi. Tää on tosiaan tässä muodossa. Niin suu auki. No wasabi. Onks toi edes tuista? Oh. Otappa vähän mangomehu, puskuttele ja sylkäse pois. Kaiken kidutuksen ja mielenkiintoisuuden jälkeen otetaan bonuskierros, eli koitetaan ehkä saada meidän suuhun vielä hyvä maku. Basil Seeds Drink. Täällä on tämmöisiä... Näyttää ihan chia-siemeniltä, mutta ei varmaan niitä ole kuitenkaan. Kyllä. Ne on siis jotain muita siemeniä. Ilmeisesti näitä Basil Seeds. Noniin, ja sitten siitä vaan ääntä Tästä kohti. testiin. Mä otan tästä välissä. Ja tää on siis niin kuin vesimeloonin makuista. Ok. Vesimeloonin esanssi hyvin vahva. Mutta mä tykkään vesimeloonin esanssista. Näin. Mitä sä tykkäät niistä? Noniin, minä maistan. Saako maistaa? Saa maistaa. Mä oon ihan varmasti joskus maistanut jotain tän makusta jossain loman kohteessa.
mulla on sit taas, että mä en vois sietää vesimeloni esanssia, niin mä skippaan tän. Kyllä maistat. Ja en Ei oo kovin voimakas. Minä tykkään tästä. Tämä hyvä tuote. Mä tykkään tästä mangosta. Mutta siinä oli kaikki tuotteet tällä kertaa. Kiitos, jos katsoit tänne asti. Laittakaa tosissaan tonne alas kommenttiin, että mitä termiksen pitäisi testata seuraavilla videoilla, joskus hamassa tulevaisuudessaan. Ja tämän Aasian Marketin lokaatiot ja TikTokit ja yms löytyy tuolta alhaalta myös. Mutta nähdään ensi videossa! Moi moi! Seuratkaa mua Instagramissa.